I've got the legs. Bomb, buddy. Aye, aye. Satchel out. There, enemy B. Fire in this hole. Fuck. Last player standing. Vittu, se oli plainan. Mikä ei ole käyttää omaa blindia? One enemy remaining. Oh, ja tappu diamond boy. Where are you? Ei se oo käy. Kuka se ajan on? Ei se hienä. Clutch. Clipper jaa. Aaaa! Sä aina näet vittu haulikkoja hyökkäyksä aina. En mä tiedä perseestä. Sä saa ajatut vittu ghostia. Näillä ei kyllä aalle mennä. Miks toi Reina yritti mennä sinne? Tää fucking piippu näyttää tähän vitun pieneen. Fucking piippu. Ai perkele. Oh, tapoin diamond boy. En tiedä, eikö se tapas? Missä on sitä? Oi, sillä on tohon kimpap. Mäkin haluun tollasen. Piti ihan vitu pitkään vetää niin hyvin. Oispa kimp. Pardon their vision. Still inside. Tää varmaan se pikkuveli pelaamassa. Me ei näy hyvää asennan. Todennäköisesti. Last round in the half. Hi. Fight's not over, you know. Varmaan saa nää kaikki, niinku kaikki parhaat aset puolustukseen. Jep. Shorty, Bucky, Poppy. Aikamoista paskaa, aikamoista paskaa. Take control. Mä sanoin, et mä en osa tätä. Oi, tässä on Golden Gun vasta nyt. Noit me! Fuck! Nice, Reina. Vittu! Fire in the hole! Minä näkyy edes minimapis. Kanunnut sen. Tuolta kyllä. Vittu, mä missään kaiken. Mä asuin sitä jalkaa, kun se oli jossa. Tässä on se ollenkaan, vaikka se jalka näkyy. Mä ihan vitun varmasti asuin sen jalkaan. Se on ottamassa orviin. Juokse, hampuusi, juokse. 30 seconds left. Miks tää on kiinni? Mä asuin aina straavittu seinän läpi. Se oli 32. Tästä kertaa ne kaukaa. Where are you? 10 seconds left. Enäki. Switching sides. Jep, saa ghostin. Come on man, please. Niin, mutta ehkä me saadaan seuraavaksi Jutke. No tuskin me saadaan varmaan Phantom. Vaat jää sekin Bucky.
bring them down. Tää kuuluu ääniin. Aa, mut B-linkin kuuluu ääniin. Astral smokea tänne. Midis on keijo. Ai pitun nopea. Täällä on taas jengi tällä alla. Hello? Kuka tuli? Voi vittu. Kummitus. Last player standing. Vittu. Onko se A-plantti? Spike planted. Get out of here. Go get it. Remaining. Wait for me. Fire in the hole. Mulla oli 40 HP, mä olisin jäänyt eloon, jos mä olisin täysin. Match point. Trust me, they will make mistakes. When they do, take advantage. Go, go, go. Aris. Aris. Mä ulttaan ne tuolta tohon midi kanssa. Voi vittu. Vittu. Oh, täällä tuli takaisin. I'll find you. Enää tän. Spike planting them down. They're blind with fear. Last player standing. Bring them down. We'll catch them. You are powerless. I got beat the other. Damage. Oh, so white damage. Bam. Attackers win. Attackers win. Ja predictionin tuossa olee vaan käänteisiä kaikki. Ehkä. Pidän niistä kirjaa jotenkin. Mä otan ihankin Exceliin. Mm-hmm. Kato, mitkä ne oikeat tulokset on. Voe. Ode, ne riääd. Ei ollut kovin hyvä.